No niin, nyt tuli kysymyksiä, josta minä pidän ja haluan antaa niihin näkemyksen. Tämä on tämä pääsääntöinen syy, miksi minäkin olen lähtenyt tähän politiikkahommeliin. On nämä ympäristökysymykset. Minä kun tuota Linkolaa silloin nuorempana poikana vähän luin, niin silloin minä ymmärsin, että tässä maailmassa on jotain mätää. Ja olen tässä nyt ihan sitten sitä varten melkein. Suomen pitää olla edelläkävijä ilmastonmuutoksen vastaisessa taistelussa, vaikka se aiheuttaisi suomalaisille kustannuksia, täysin samaa mieltä. Tämä on myös vaikea kysymyksen asettelu, koska niin kuin näissä mun puheissa ja videoissa on tullut ehkä selvää, niin tämä ilmastonmuutos se ei välttämättä tarkoita sitä, että meidän elämä nyt muuttuisi vaikka hirveän kurjaksi. Jos me oikeasti niin kuin huomataan, että kertakäyttömuodin ostaminen ei ole niin kannattavaa, se tulee kalliimmaksi. Kaikki hurvittelu ja tuommoinen hömppä tulee kalliiksi, kaikki haaliminen ja kaikki joutava. Jos meillä vaikka vähentyy semmoiset ammatit tässä yhteiskunnassa, missä tuotetaan vaan jotain itseisarvoisesti jotain tuotteita näin niin kuin talouskasvun ja kaupan ylläpitämiseksi ja sitten päästetään ihmiset pois tästä henkisestä tyhjöstä, missä eivät koe olevansa mitenkään konkreettisesti tarpeellisia tälle maailmalle, niin ei nämä tarkoita sitä, että nämä taistelu tekisi tästä elämästä tavallaan huonompaa. Ihan oikeasti. Että jos meillä olisi, käytännössä mehän tehdään liikaa töitä, sitähän nämä ympäristöongelmat. Meillä yhteiskunta on jumalattoman tehokas tekninen tuotantokoneisto, tuottaa kaikkea. Mun mielestä se ei ole niin iso ongelma välttämättä, vaan se, että meillä on edelleen tämä, että kaikille pitää olla 40 tuntia töitä viikossa. Mä ymmärrän, että tässä on nämä kansantaloudelliset näkökulmat, mutta tämä niin kuin yksinkertaisesti ympäristöpolitiikkahan, niin perimmillähän se sitä, kun ymmärtää sen, että me yhteiskunta tuottaa valtavasti kaikkea, vaikka meidän niin kuin jatkuvasti tuotanto tehostuu, mutta me ei vähennetä työntekoa. Eli koko ajan se työtehty määrä on aina vaan isompi, aina enemmän niitä asioita, mitä se yhteiskunta syytää siitä tehtaasta ulos. Ja jos me nyt oikeasti ilmaston puolestakin voitaisiin niin kuin tehdä vihreällä tai siis tehokkaalla tekniikalla puhdasta energiaa ja automatisoida toimintaa, niin mä näkisin ihan positiivisena ihmistenkin kannalta, että sen lisäksi, että pystyttäisiin tuottamaan niin kuin nämä meidän tarvikkeet, tietysti vähemmän pitäisi tuottaa niin kuin oikeasti selvästi sellaisia kohtuullisia määriä, että jos ne voitaisiin tuottaa ekologisesti, niin toki sitten vastapainoksi tästä tehostumisesta, niin vaikka työaika voisi lyhentyä. Jos olisi 4-päiväinen työviikko, ihmisillä olisi enemmän vapaa-aikaa, voisivat harrastaa kulttuuria ja sivistystä. Eihän nykyihminen, kun se on 8,5 tuntia päivässä siellä jossain paskatyössä ja se tulee, niin kuin vaikka toi mun äiti, niin eihän se jaksa tai kykene harrastamaan filosofiaa, kun se on pitänyt tuota rakennusyhtiön pyörää pyörimässä. Niin eihän se ihmiselämä voi olla kivaa, jos meillä on tämmöinen hurvitteluyhteiskunta ja tämmöinen talouskasvupakko, joka käytännössä vaatii kaikenlaista keksintöä ja hurviketta koko ajan, että saadaan tämä meidän kansantalous jotenkin tosiasiallisesti pyörimään, niin ne on jatkuvaa hömpän keksimistä ja kaikenlaista työskentelyä. Ja mun mielestä tässä on näitä isoja taloudellis-filosofisia kokonaisuuskysymyksiä, mitä pitää pohtia. Et ei se välttämättä ole niin huono, jos me vähän alettaisiin miettiä vaikka näitä hengenlahjoja. Ja ylipäätään just vielä tästä talousnäkökulmasta, niin tässä kuitenkin mun mielestä, että jos me tehdään joku kulutusvero, niin sitä voi teoriassa kompensoida jollain. Mä en näkisi niin kuin välttämättä huonona, että jos me pystyttäisiin vähentämään työverotusta vaikka sillä kustannuksella, että enemmän siirryttäisiin resurssipohjaisiin veroihin. Sehän on paljon loogisempaa, että meidän resurssien ja luonnonvarojen kulutusta pystyttäisiin verotuksella selvästi ohjaamaan. Nykytilanteessa käytännössä niin kuin työntekohan on sellainen juttu, mistä otetaan paljon veroa, mutta mikään vero ei ole niin iso, että se tosiasiallisesti ikään kuin ohjaisi meitä säästämään jotain resursseja. Eli resurssipohjaisia haittaveroja, lihavero, sokerivero, sit voidaan laskea kasvisten verotusta. Ihmiset voi syödä hyviä kotimaisia kasviksia. Eläimet voittaa, ilmasto voittaa, kansanterveys voittaa, suolisto voittaa. Et ei se ole aina sitä makeisvero täydellistä. Me päästäisiin kaikki onne autuille maille, kun makeisia ruvettaisiin kunnolla verottaa, energiajuomavero, kieltolaki, täydellistä. Aivan mahtavaa. Kaikkien pitäisi opiskella filosofiaa tai jotain muuta kivaa, eikä vaan hömpötellä.
kaikkia, toisaalta kaikkia pitää hömpötellä, koska tämä meidän maailma on niin kurja. Tämä maailma on niin kuin näennäisesti kauhean onnellinen. Meillä on hirveä mahdollisuus, meillä on aikaa ja rahaa ja kykyä tehdä enemmän kuin ikinä voitaisiin kuvitella historiassa asioita. Mutta meidän yhteiskunta ei tue sitä henkistä kehitystä. Meillä ei ole semmoista niin kuin hyvettä tässä meidän länsimaisessa kapitalistisessa kasvutalousjärjestelmässä. Tai, et ei se, tämä ei niin kuin tue sellaista jotenkin ihmisen kokoista maailmaa. No, tämä on jotain abstraktia, kummallista todellisuutta. Et jos niin kuin tänne päähän jotain juttuja saisi ihmiset, niin olisi elämä paljon kivempaa. Jos ihminen ei lue kirjoja, niin elämä on varmaan aika paskaa, vaikka se on toki jokaisen oma asia, eikä se näin ole. Mutta kuitenkin. Niin. Ja miten mä nyt vielä taloudesta sanon, niin kun ihmiset tykkää siitä, niin on se nyt myös totta, että Suomi on tämmöinen korkean osaamisen tekninen kehitysmaa, ei kehitysmaa, korkean teknisen kehityksen maa, ja meillä on tätä osaamista näissä cleantech-asioissa, niin tämän vientitalouden kannalta tämä ilmastonmuutoksen vastainen taistelu voi olla meille aika isokin juttu. Jos me kuunnellaan persyä, ketkä tuolla nyt noita 150 vuotta vanhoja höyrytekniikoita pitää kiinni, impivaaralaisittain, niin sitten ne muut maat kyllä ottaa nämä innovaatioiden markkinat. Että kyllä tämä mun mielestä kaikki teoriat puhuu sen puolesta. Totta kai, kun me tehdään tätä ilmastonmuutoksen ja biodiversiteetin köyhtymisen vastaista taistelua, niin meidän pitää myös toki miettiä sitä, että miten kulutusverot kohtelee köyhiä ja pienituloisia, miten me kompensoidaan sitä, miten me tehdään siitä sellaista tasa-arvoista, vaan että se ei aja ihmisiä isompiin ongelmiin. Mutta ne on loppujen lopuksi helppoja kysymyksiä ratkaista. Mä luen tämän perustelun. Ilmastonmuutoksen vastainen taistelu on moraalinen velvollisuutemme. Suomessa on korkea elintaso ja suuri kulutus, joten emme voi mitenkään paeta vastuutamme ilmastonmuutoksen ja biodiversiteetin köyhtymisen vastaisessa taistelussa. Rikas suomalainen sivistynyt valtio on myös yksi niistä valtioista, jotka voivat tehdä voimakkaita rakenteellisia uudistuksia kohti ekologisempaa yhteiskuntarakennetta sekä näyttää esimerkkiään. Taistelu ympäristön puolesta lisää kulutusveroa, mutta näitä kompensoidaan lakin muilla tavoin. Mikä tulee esimerkiksi energiateollisuuteen ja vientiin, kannattaa meidän kehittää puhtaampia energiaratkaisuja tarttua myös vientimahdollisuuteen. Jos yhteiskuntamme voidaan rakentaa enemmän henkisen rikkauden pohjalle, nykyisen kulutushysterian sijaan voi ihmiselämän laatukin parantua huomattavasti. Uudistuksia pitää ottaa kaikki huomioon, mutta tosiasiallisesti me ja muu maailma tulevat hyötymään huomattavasti, jos turvaamme elämän mahdollisuuden. Kysymyshän on tietysti näinkin yksinkertainen tosiaan kuin elämän jatkuvuus. Sekin on monille tärkeä kysymys. Joo. Mä oon sitä mieltä. Mä tiedän, että tää on niinku iso juttu, mutta toisaalta mitä väliä, jos joku ei tykkää, että mä oon tätä mieltä, niin sittenhän se on niin. Nuoret on tätä mieltä. Mä oon nuorten puolella, mä oon nuorten edustaja, mä oon itse nuorin ihminen, kuka tullaan ikisuomessa valitsemaan eduskuntaa. Niin. Nuoret haluu tätä puhetta, minä haluan tätä puhetta. No tässä on tätä puhetta, kaikki voittaa. Suomen ei pidä kiirehtiä kieltämään uusia bensa- ja dieselautojen myyntiä. Vitsi. Minkä takia tästä asiasta on tehty niin iso poliittinen teema, kun 6 vuoden kuluttua kukaan järkevä ihminen, joka menee autokauppaan ostamaan uutta autoa, ei todellakaan osta sieltä mitään fossiilista muinaista tekniikkaa, joka on jo pirun paljon kalliimpaa silloin kuin mikä tahansa sähköauto uutena. Tämä on ihan käsittämätöntä, että ihmiset ei ymmärrä meidän kuluneen historian valossa. Kaikki, jos seuraa maailmaa, niin tajuu sen, että tämä tekninen kehitys, olkoon siitä kukin mitä mieltä hyvänsä, on tulossa aivan uudella voimalla, 1000 kiimaisen aasin voimalla, niin ei tämä ole mikään lakikysymys sinänsä. Siis totta kai voidaan asettaa tämä myyntiraja, mä kannatan sitä, mutta sillä ei ole mitään väliä, jos on 2030, koska vittu kukaan järkevä ihminen ei osta 2030. Niin kun, se on ihan sama juttu kuin 90-luvulla, niin onko järkevämpi ostaa sähköauto vai bensa-auto. Silloin se oli bensa. Nyt kun vaan nämä kaikki akkupatentit, mitä nämä isot öljyyhtiöt on ostanut pois, että nämä tehokkaat, energiatehokkaat, ekologiset akkupatentit saadaan hyödynnettyä, voidaan tehdä akkuja jostain muusta kuin näistä harvinaisista metalleista, ja mitään muuta kuin isoja harppauksia tulee tapahtumaan tässä asiassa. Tämä on ihan hyvä olla, mutta mun täytyy ihmetellä ihmistä, joka tosissaan kuvittelee, että 11 Jeesuksen vuotta, mikä on muuten nykymaailmassa, se on, siinä tapahtuu
helvetisti asioita, vaikka tulevaisuutta ei voi ennustaa. Mutta joka tapauksessa kaikki merkit viittaa siihen, että 2030 ei kukaan osta bensa-autoa, ei se ole mitään järkeä. Hulluja ihmisiä täällä kulkee silloin, sanoi entinen mies. Niin. Mua raivostuttaa tämä ihmisten niinku käsitys tästä, että tämä maailma on. Sillähän tämä politiikka on hirveän typerää. Ja me puhutaan asioista, mistä kukaan ei tiedä. Meillä on vain jotain uskomuksia jostain ja sitten ihmiset tekee politiikkaa silleen loppujen lopuksi siitä lähtökohdasta, että kaikki on samalla tavalla sadankin vuoden päästä. No jeh. Mä voin kuvitella Suomen ensimmäinen eduskuntakin. Nekin varmaan miettii, että tehdään tällaisia 100 vuoden lakeja tässä. Mutta on tehty sellaisia, uskonnonvapaus 23 ja joo, 2030-luvulla on tehty paljon hyvää politiikkaa. Kansaneläkelaki 37, punamultahallitus samana vuonna 41, tammikuun kihlaus, työnantaja, työntekijäpuoli toisensa tunnustaa. Mä en nyt muista, oliko se 41. Mikäs sitten muut oli? Torpparilaki, maahankintalaki, kunnallisvaltuusto. Nämä on kaikki näitä alkuajan juttuja. Mut hei, olkoon kuka mieltä hyvänsä, niin maailma muuttuu, tekniikka kehittyy. Siis siinä on varmasti tämän maailman kannalta paljon haittaa. Sitähän minä en kiellä, etteikö se tekniikka söisi luonnonvaroja, lisäisi varmasti omalla tavalla kulutusta. Mutta toisaalta tämä nykyinen tekniikka ei kuitenkaan ole myöskään hyvä, että kun meillä on se fakta, että ihmiset ajaa paljon maailmassa autoja, maailma keskiluokkaistuu, niitä autoja tulee enemmän. Niin kun se kerta on näin, niin silloin on parempi tehdä se jollain puhtaalla tekniikalla, kuin miettiä silleen, että no tekniikka on perseestä. En mäkään tykkää tekniikasta. Mun mielestä jos tämä tietokone räjähtäisi, niin mun elämä olisi paljon paremmin. Puhelin on rikki, ei mua haittaa. Mutta näin se tulee menemään. Joten täysin eri mieltä. Me voidaan ihan hyvin kiirehtää. Laitetaan vaikka 4 vuoden päähän sen, niin varmaan kuule asiat on muuttunut silloin. Ja se puhuu vaan uusista autoista. Ja Suomessa kukaan edes ostaa uusia autoja. Joka tapauksessa fossiiliset vanhojen autojen markkinat on vielä 10 vuotta voimissaan. Kohta alkaa myös edullisten sähköautojen, käytettyjen sähköautojen jälleenmyyntimarkkinat. Sekin on 10 vuoden kysymys. Sitten kaikilla pitäisi olla loppujen lopuksi auto-omistajilla yhtä lailla varaa siihen sähköautoon kuin nyt bensa-autoon. Tää on vaan sitä, miten maailma kehittyy, maailma muuttuu. Me ei voida sille mitään. Sitä ei kukaan tiedä, onko se hyvä vai huono vai mitä se on, mutta näin se luultavasti tulee olemaan. Et siinä me poliitikot, niin jos sä oikeasti on se silleen, no, en valita nyt, mutta Paavo Väyrynen on paras esimerkki, vaikka hän tihailenkin poliitikko suuresti, niin Paavo Väyrynen, joka on niin syntynyt joskus oikeasti suunnilleen niihin aikoihin, kun Homo sapiens-laji on syntynyt, niin voihan se olla vaikeampi nähdä asiaa tämän kehityksen näkökulmasta. Toisaalta Paavo Väyrynenkin on varmasti nähnyt sen, että maailma kehittyy. Mä en tiedä, miksi vanhat poliitikot on sitten niin kalkkeutuneet. Jos sä oot ollut 60 vuotta jossain politiikassa, niin eikö silloin pitäisi just tajua se, että vitsi tämä maailma muuttuu. Jännä. Niin. Joo. Mut joka tapauksessa tämä kysymys on aivan mieletön. Koska tämä 11 vuoden periodi, mikä on meidän maailmassa ihan uskomaton aika, järjetön määrä asioita tapahtuu. Me ei voida tietää siitä mitään, mutta tämänhetkinen kehitys tähän mennessä antaa sen tiedon valossa. Seuraavat vuosikymmenet on niin isoja kehityksiä, että semmoisia vuosikymmeniä kehityksen saralla ei ole nähty luultavasti koskaan aiemmin. Ja sitten itketään 2 viikkoa valtakunnan ykkösmediat jauhaa siitä, että 2030 mä en saa ostaa bensa-autoa. Saatana huijarit. Vittu, että ihmiset on joskus kyllä kummallisia. Oletteko te ikinä harrastaneet filosofiaa? No ette varmasti. Filosofia-opiskelu pitäisi olla pakollista. 2-vuotiaasta alkaen, 1-vuotiaasta. Vain ajattelun taidot voivat antaa sinulle totuuden. Mä kirjoitan tähän jotta. Nyt on tattikeittoa sotkettu sitruunaa ja soijakastiketta, niin on nyt toinen keitto tarjolla tänään. Perustelut oli vanhaa tavaraa Alma-medialta, mutta minä lisäsin vielä muutamia omia huomioita tähän omaan tekstiini. Suomen ei pidä kirjehtiä kieltämään uusien bensa-dieselautojen myyntiä, täysin eri mieltä. Nyt tulee sitten sitä niin sanottua maailmaa.
Asetetaan aikarajaa tai ei, tulevat sähköiset henkilöautot joka tapauksessa teknisen kehityksen ja tarjonnan edistyessä olemaan järkevin vaihtoehto uuden auton ostajalle viimeistään 6 vuoden kuluttua. Siis kaikki se signaali, mitä autoteollisuudesta tulee, monet isot merkit on sitoutunut, milloin ne lopettaa bensa-autojen myynnin. Kova kehitys tapahtuu kaikkialla, niin uskallan veikata tällaisia vuosia. 6 vuoden kuluttua. Kukaan järkevä ei halua ostaa kuuluisana vuotena 2030 muinaisen tekniikan bensa-autoa. 10 vuoden kuluttua on myös laajat käytettyjen sähköautojen markkinat. Aikaraja kuitenkin osaltaan vauhdittaa kehitystä ja antaa myös yhteiskunnalta selvän signaalin. Raskaassa liikenteessä sähköistyminen on hankalampaa ja nesteytetty biokaasu, LNG sekä bioetanoli ja biodiesel ovatkin tällä hetkellä toistaiseksi järkevimmät vaihtoehdot. Tämän kysymyksen parissa on aina hyvä muistaa, että edellä mainitut ekologiset polttoaineet ovat helposti käytettävissä nykyisten autojen tekniikoilla. Tarvitaan siis myös tukea nykyisen autokannan muuttamiselle ennen lopullista sähköistymistä. Kaupunki ja julkinen liikenne olisi jo tämänhetkisellä tekniikalla erittäin perusteltua sähköistää kokonaan. Joo, siis bussiliikenne. Ajatelkaa bussien pienhiukkaspäästö vaikka Helsingissä, aika isot, huono ilma. Ja niissä se akku on, se osoittaa sen tehokkuutensa, kun siinä on se voimakas käyttöaste, että joka päivä se bussi ajaa 12 tuntia ainakin. Niin siinä se on tosi kannattavaa jo nyt olla sähköinen, säästää rahaa ja kaikkea muuta kivaa. Mut joo, Suomen ei pidä kiirehtiä, täysin eri mieltä, näin se menee. Ja mulla on vielä 12 minuuttia aikaa, niin valtion pitää ottaa suomalaiset syömään vähemmän lihaa esimerkiksi verotuksen avulla, täysin samaa mieltä. Suomessa, niin kuin kaikissa muissakin rikastuvissa tai rikkaissa valtioissa, käsittämätöntä kyllä Suomessakin lihankulutus kasvaa kaikesta veganismi-boomista huolimatta. No, tärkeä olisi nyt tehdä se selväksi näille ihmisille, että 70 kiloa lihaa, se on ympäristön kannalta väärin, se on heidän itsensä kannalta väärin. Meidän pitää kehittää tuotteita, meidän pitää niin kuin helpottaa kasvisten saatavuutta, meidän pitää tukea sitä, että nämä lihan korvikkeet, härkikset, nyhtikset, niitä aletaan tehdä isolla volyymillä, paljon halvalla. Ne on nyt käsittämättömän kalliita, ne on halpoja aineita, nyt ne maksaa ihan turkasen paljon, ei ne ole ihan hirveän kilpailukykyisiä. Ne pitäisi saada tosiasialliseen hintaansa, saadaan kunnolla oikea ilmapiiri tänne maailmaan, lihaveroa, että se vähenisi, ja ne lihaveron tulot sitten voitaisiin johonkin päästökompensaatio metsittämiseen käyttää. Mutta ihmisten täytyy ymmärtää se, että lihansyönti se 70, niin meillä on kaiken maailman suolistosyöpää, ties mitä huuhaata tulee kauheasti, kun ihmiset syö ihan liikaa lihaa. Ja en tarkoita, että kaikkien pitäisi olla vegaaneja. Se on näiden vihreiden nuorten kuvitelma tehdä vegaanista Suomeen. Sellaista ei tule. Minä olen vegaani, mutta teidän ei tarvi olla. Teidän pitää vähentää 75% tähän lihankulutusta. Sen takia meidän pitää tehdä lihavero. Sillä se vähentyy. Ei ole. Ei siinä muuta. Sitten hyvä ilmapiiri, julkista lobbaamista, meidän maataloustukia ja julkista varaa käytetään tähän lihateollisuuden ja maitoteollisuuden lobbaamiseen ihan törkeästi. Ei Suomen valtio tai mikään iso valio tee mitään kasvikampanjoita, mutta täällä kuule neuvolaa menee lapsi alakoululla, ne tulee sellainen propaganda esite, että jos et juo litraa maitoa päivässä, niin huomenna oot vainaa. Jumalauta, Suomessa niin ei missään niin paljon juo maitoa kuin Suomessa. Ei missään suositella tollasia määriä vieraa elukan nisäeritettä juomaa. Se kuulostaa niin luonnonvastaiselta, että se ei voi olla hirveän niin kuin terveellistä. Ei ihmisen kuulu juua nisäeritettä aikuisiällä. Ei omasta lajista, ei mistään muustakaan nisäkkäästä mitään, eikä mitään kastematojenkaan tissimaitoa, saatana. Isot ihmiset leikkii täällä jotain vasikkaa ja sitten vielä lapsille jaetaan jotain pelottelulappua, että tullaan osteoporoosi, jos et juo maitoa. Jumalauta, tässä maassa, niin jos täällä joku tekee tätä ruokapolitiikkaa, niin se on keskustapuolue. Keskustapuolue joskus 1830-luvulla on näitä linjauksia tullut tekemään. Perkele, mä sanon kyllä, että tässä olisi kans yksi juttu, että pitäisi pikkusen ruveta miettimään, että onko nämä tieteellisellä pohjalla. Maailmassa on tehty aika paljon tutkimusta, osteoporoosi, niin maito jopa lisää sitä. Suomessa puhutaan täysin päinvastaista. Tässä on korrelaatio ja välttämättä kausaliteetti. Suomessa on eniten osteoporoosia maailman maista. Miten se on mahdollista? Mehän juodaan maitoa kaikista eniten, vaikka sehän just antaa ikuisen elämän ja naisiakin tulee ja kaikki on hyvin. Hampaat kiiltää ja ajatus kulkee. Perkele. Siis
tää on niin käsittämätön, varsinkin tää maitoteollisuus, niin minun kyllä oikeesti oksettaa tuo koko touhu ihan syvästi. Lehmä viiä sinne ja raiskataan ja sitten lapsi viiä 2 päivän päästä tai vaikka heti se vasikka pois jonnekin toisaalle, kasvatetaan lihaksia. Sitten laitetaan silppuri ja lapset syö nakkeja, mutta kukaan ikinä kerro, että se eläin oli kuollut. Sitten 10-vuotiaana tajuu se ja järkyttyy. Ihmiset ei juman kautta kyllä tiedä todellisuudesta tarpeeksi. Pitäisi olla lapsille näyttää semmoisia elokuvia, missä eläimiä tapetaan teurastamalla just niin kuin ne tapetaan. Pitäisi jokaiselle järjestää semmoinen koe. Ne, ketkä haluaa syödä lihaa, haluaa sen lihansyöntiluvan, niiden pitää ampua yksi sika. Mennään sinne koeareenalle, kaikille annetaan kivääri, tuua sieltä vasikka. Vasikasta tapetaan vuoden ikäisinä, ne ei ole mitään isoja, ne on vähän söpöi, mustat silmät, kattoon mollottaa. Sitten meidän Pirkko-Emeli tulee kuule, jos ei kykene, ei tuu lihansyöntikorttia. Näin yksinkertainen tämä maailma on, perkelee. Joo, pitäisi olla lihaverotus, kyllä, kasvisten arvonlisäverotus pitäisi laskea. Ja mä oon nämä eettiset kysymykset siitä, että ihmisten pitäisi nähdä se lihan totuus, niiden pitää ymmärtää niiden pienten lastenkin se, että se ei ole mikään nakki, kun se on masapossu. Ei niille saa kertoa, kun ne voi järkyttyä. Hiljaa. Silloin kun ihminen syö lihaa, niin sen pitää syödä sitä eläintä kokonaan. Sitä eläintä, jos se tapetaan, niin se on pakko syödä. Siksi pitää olla munuaista kieltä, maksaa, pernaa, sorkkaa ja sydäntä. Silloin kun minä söin lihaa, niin minä kokkasin ja söin hyvällä maulla maksaa. Munuaista, kieltä, sydäntä. Näin. Sorkkiakin oli, en syönyt koskaan, mutta oli pakkasessa. Silleen ne ihmiset ennen teki verilettuja ja ihan kaikki käytettiin. Joku hirven pääkin keitettiin ja tehtiin sit sylttyä tai aladoovia. Se oli sitä aikaa, kun se eläin oli vielä sentään se perheenjäsen, se niilopossu, joka istui siellä ravan keskellä punaisen torpan takana perunamaa ja saunan välissä. Ja makas siellä helteessä ja yksi marraskuun aamu, niin isäntä ampui se. Nyt eläintuotanto on pelkkää teollisuutta eikä yhtään mitään muuta. Se ei millään keskustelaisilla kaunopuheilla muutu helvettiinkään se totuus. Tämä on maailma. Ottakaa se nyt vastaan semmosena. Mä en ole mikään vauhka, mä puhun asioista ihan neutraali, niin kuin huomaatte. Mutta mulla on tääkin valmis vastaus, mä heitän sen siihen ja voisin sanoa, että tää on lihansyöntilupa, koska mulla on tää puoluekuria. Mä voin esittää vapaasti vapaita ideoita. Mä sanon, että tää lihansyöntilupa, joka vaatisi tämän kyvyn tappaa itse eläin, mun mielestä se vaatisi ihmiseltä moraalista selkärankaa ottaa vastuu omasta elämästään. Mä oon sitä mieltä, että tämmönen laki on mahdoton, mutta mähän saan ehdottaa tässä vapasmassa ihan mitä huvittaa. Mä kirjoitan sen tänne nyt. Perustelut, eli valtion pitää ottaa suomalaiset syömään vähemmän lihaa esimerkiksi verotuksen avulla. Täysin samaa mieltä. On irrelevantti kommentti sanoa, että syöminen on yksityisasia, ei siihen saa valtio ohjata. Meletään Suomessa, tää valtio puuttuu meidän ihmisten elämään joka tapauksessa aika voimakkaasti. Silloinhan se on kyse vaan demokraattisesta päätöksenteosta, että minkälainen ohjaaminen saa kansalaisilta mandaatin, että millä ideoille löytyy sitä legitimiteettiä. Joten mun mielestä yhtä lailla päihteiden verotus, asumisen verotus, kaikenlainen verotus voidaan yhtä lailla vetää. Että se ihminen niin samalla logiikalla, että syöminen on yksityisasia, niin samalla logiikalla niin tavallaan voisi pitää kaikkea puuttumista vääränä, ehkä jopa koko lainsäädäntöä vääränä, koska lainsäädäntöhän puuttuu siihen, mitä yksilöt tekee. Koska valtion täytyy vapausperiaatteen mukaisesti antaa yksilölle valtaa ja vapautta, mutta hänen pitää myös suojella maailmaa, eritoiten maailmaa, mutta myös muita ihmisiä niiltä yksilöiltä, niin kyllä lihaverolle löytyy filosofinen perustelu. Nykyinen alati kasvava lihankulutus on niin kansanterveydelle kuin ympäristölle kovin haitallista. Vuotuinen on 70 kiloa, ei ole mitenkään kestävä määrä lihaa. Lihaveron asettamista voitaisiin kompensoida laskemalla kasvisten arvonlisäverotusta. Kasvistuotteiden kulutusta tulisi kansallisesti edistää. Nykyään koululapset pelotellaan koulussa valtion propagandalapuilla kittaamaan vieraan eläimen nisäeritettä ruton ja äkkikuoleman välttämiseksi. Kuluttajia tulisi liankäytössä ottaa veropoliittisesti vähemmän, mutta parempaa periaatteen pariin. Jos EU:n kauppasäädökset sallisivat, nostaisin Suomessa eläintuotannon laatuvaatimuksia huomattavasti ja laittaisin roima haittavero ulkolaiselle lihalle. Asettaisin lihankulutukselle mielelläni 2 reunaehtoa. 1. Täytyy suorittaa lihanostolupa. Eli täytyy kyetä itse ampumaan eläinkuoliaksi. 2. Lihaa kuluttavan on käytettävä koko eläin hyödyksi,
eli syötävä myös kieltä ja sisälmyksiä, kun söin lihaa sekä tapoin että söin sisälmyksiä. Nämä on hienoja nämä mun oivallukset, koska mä voin ottaa tästä esiin sen, mutta kun minä olin nuori, niin tavallaan kukaan ei voi sanoa sulle, että no, et sä itsekään pystyisi tappamaan sitä. No jos sen pystyisi tappamaan, niin sittenhän mä oon täysin oikeutetusti vegaani, näinhän se on. Nämä mun argumentit, nämä on täydellisiä, mä oon ylpeä niistä, nämä on hienoja. Nämä on filosofisia pähkinöitä, nämä asettaa meidän rotanaivot sellaiseen tilanteeseen, missä meidän nuijitaan. Täytyy kohdata todellisuus ja moraalinen vastuukysymys. Täydellistää. Nyt on taas outo vaalikonekysymys, uudemman kysymys. Loviisan ydinvoimalalle pitää myöntää jatkolupa vuoden 2030 jälkeenkin. No, mä en ole perehtynyt hirveästi ydinvoiman näihin teknisiin kestävyys- ja laatuseikkoihin. Mun mielestä mä en usko, että seuraava eduskunta vielä päättää sitä jatkolupaa, eiköhän se ole vasta sitten silloin 2030 aika likellä. Mä sanon, että mistä me tiedetään taas silloin, että mikä on sen hetkinen tilanne energiataloudessa. Tarvitaanko me ydinvoimaa silloin, onko uusia innovaatioita, onko se voimala posahtanut, onko ydinvoimaa haluttu lisätä kenties. On hyvin vaikea sanoa tässä kohti, koska minä en tiedä. Mulla on vahva veikkaus, että ydinvoiman tarve saattaa vähentyä silloin, mutta me ei myöskään voida kovin hyvin tietää, että missä kunnossa se voimala on. Niin tämä on ihan järjetön kysymys, että tällainen ydinvoimamaallikko pitäisi antaa joku valistunut arvio jostain suomalaisesta ydinvoimalasta, voiko se jatkaa toimintaa 11 vuoden kuluttua. Tässä nyt on niin vaikea sanoa, että nyt täytyy kirjoittaa, että minä en tiedä oikein. Mun perustelu tähän on tämmöinen. Mä painan tuosta en halua vastata. En halua, hyvä, voi perustella, loistavaa. Kysymys ei ole uskoakseni seuraavan eduskunnan asia, eikä tämä myöskään kuulu kaltaiselleni maallikolle. Maallikolle, sinun kaksella. Ydinvoimalan jatkolupa määrittyy sen hetkisen energiatilanteen mukaan. Kukapa tietää, mikä se on? En voi siis ottaa kantaa kysymykseen, koska en voi tietää, tarvitaanko 2030 edes enää merkittävissä määrin ydinvoimaa. Uskoisin kehityksen valossa, että ei enää niin suuresti. Kyllä tämä aurinkoenergia kehittyy ja talojen tehokkuus ja energiaomavaraisuus. Tuossa vaiheessa Loviisan voimala on aika vanha, joten ehkä sen elinkaari tulee joka tapauksessa päätökseensä. Asia ei ole silti minun vaan ammattilaisten. Näin. Niin, kummallista, että mun pitäisi antaa nyt tällaisen joku. Mitä helvettiä se kuuluu mulle? Mun mielestä ydinvoima on jännä, että tavallisen poliitikon pitäisi antaa siihen aina kuin saatana hyvä tieto. Metsiä hakataan Suomessa liikaa. Tää on aika moniulotteinen kysymys. Mulla loppui tästä se kamerasta muisti. Pari tuntia vasta mennyt, mutta täytyy sanoa, että kyllä täällä Suomessa, niin vaikka puusto kasvaa, niin se on kuitenkin aika tehokkaalla semmoisella hakkaamisella tehtyä myös se, että on paljon nuorta puustoa tämän hakkaamisen jälkeen, jotta kyllähän täällä kovaa tämä metsähakku on ja biodiversiteetti köyhtynyt, että kyllä mä sanon, että nyt kun nämä ympäristöjärjestötkin on sanonut, että uhanalaisuus on monissa lajeissa kasvanut myös metsäympäristössä ja tämä hallitus on tehnyt tätä biotaloustoimintaa, niin on kyllä lisääntynyt hakkuut Suomessa ja no, liian pitkälle on mennyt. Liikaa hakataan, täysin samaa mieltä. Jokainen avohakku on liikaa joka tapauksessa. Näin se menee. Että liika on liikaa.